Terve vuon, Ruta. Nyt on tässä kahtelemassa kesän suunnitelmia. Eli niin kuin kaikki muistamme, niin mulla oli viime vuonna oli jo tuo herne- ja maissipelto. Tässä sarjassa seurataan tupettavin konemiestin elämää Savossa. Tuolla kohti se olisi. Siellä se olisi se minun maissipelto. Kerrotaan elämän vastoinkäymisistä ja tunteista. Mutta katsotaan, porukalla ruvetaan tekemään sinne omavarainen maissi ja herne vilje. Semmosta, mutta katsotaan. Minä oon yksi heistä. Meet samaan. Keltainen toukokuu, mikset sä joutuu? Nyt se tuli ilo ja onnen päivä. 16 kiloa on popcornia. Mulla on nyt työn alla niin omavaraisuus saavuttaa poppareissa, popcorneissa. No se minä kokeilen sitä, jotta kasvaako tuo Amerikasta tullo se popcorni, niin voi olla, että siellä on tuo kasvuaika ei ihan riitä sille. Kokeillahan pitää kuitenkin. Ai, pa hivelevää näkyy. Niin minä tiedän, aina mulla on tuo popparivaunu on tuossa pihalla, on tuo asuntovaunu. Tuo halavalla löytyy tuolta netistä tuo, kun se 500 euroa tuo vaunu. Se on helvetin hyvä on siellä tehdä. Vaikka miten täynnä savua, niin se ei haittaa. Ja siellä on se tullut ne parhaat ja ainoat oikeat popcornit tullut siellä. Paras makuunautinto. 8182 linja-autossa naapurin poika pakotti syömään, tarjos minulle popcornia, että ota. Minä en sitä en ota. Sitten minä kuitenkin otin ja siitä lähtien sitä on sitten ollut. En tiedä, mikä siinä sitten vettää oikein Jees. Visusti kiinni ovi, jotta ei vaan karkko. Mennyt talvi, niin lumimäärältä oli kyllä valtava. Joo, missäs tuonne päässä? Lopulta ei oikein ennen sitten tiennyt minne aurata, kun ei ennen ollut paikkoja minne aurata, kun alkoi joka paikalla niin korkealla vallilla, että ennen saa sinne pinon päälle. Useita kymmeniä kertoja piti kyllä lähteä auraamaan. Ja ihan jokaisen lumihiutalle se en edes lähtenyt. Välillä tympäs aina sen verran, jos autolla suurin piirtein pääsi, niin olokkaan nuo lumeet aura huomenna. Mulla on tuo pikkunen kaivuri, sitten on tuo RH4, on tuo vanahempi, ympäripyörivä, isompi kaivuri. Se nyt jäi viime syksynä, jäi tuonne laun nurkalle lumen alle jäi. Niin helvetin sitten työntiin lunta silloin, niin se unohtui siihen. Nyt se olisi se kevään merkki, eli RH:n käynnistys. Sinne pitäisi nyt ensin piästä, että löytyykö kone sieltä lumen keskeltä. No on tiellä tätä, tämä on ihan peräpunttia myöten. Paskassa saatan. Löytyykö tältä hydraulikka? Mistä se lähtee? Metritolku. On hieman tätä valkijaa tänne sataan. Kohtahan tämä ihan vallan rusentuu tänne alle. Tässähän oli meillä pientä mainosta tässä. Mainosta ja sitten samalla vähän hyvää joulun toivotusta. Sinnehän se kyltti hautantu lumme. Ja niin kuin autokin melkein. Lapian varren korkeus on lunta tässä pian. Helvetti. No, minä jatkan luontiin. Perkele. No, näinhän nyt se. Oi, perkele. Tätä sitä riittänä tänään. Siinähän se talvi vierähtää aina, kun tänne pistää lampun palaamaan ja lämpöä päälle ja ei kun värkkäämään jotakin. Sittenpä pitää vähän pientä huoltoa tehdä tähän halkomakoneeseen. Tässä yhdistyy romurauta ja tarve. Sehän vähän perustuu tämä harrastaminen tämmöiseen kierrättämiseen. Hydraulisylinteri se on jonkun saksileva entinen ja letkuja on hommaltu tähän. Sieltä sun täältä. Joutuu soveltamaan, ei välttämättä aina niin yhteenkäypäisiä osia yhdistellään toisiinsa.
tässä on sitten myös toiminto tuolle tälle terälle. Eli tämän ristikkohalkaisuterään pystyy nostamaan hydraulisesti tässä, niin säätämään mielleiselle korolle. Tällä pystyy paksummat pölkyt nostamaan. Tämä kääntyy tuonne ihan maata myöten ja siitä ylös. Eli se puottaa tähän pöydälle suoraan paksun puun. Ei semmoiset perusremontit ei silleen kiinnosta, mutta kun vähänkään ruvetaan rakentamaan pikkusen eri lailla asioita, siitä syntyy semmoinen suola ja se janottaa ja vaatii lisää. Näitä on näitä kotona tehtyjä laitteita, enemmän tai vähemmän kierrätysosista tehtyjä, niin näitähän on täällä useampia useampaan käyttöön. Ideoita kyllä riittää, siitä ei käy kiinni. Täällähän niin kuin sanotaan tuo koneremonttiinkin ja jos tarvitsee jotain varaosia tai muuta, niin täällä ollaan hirmu etäällä. Se leikä paskana. Me ollaan oikeastaan keskellä kolmen, oikeastaan neljänkin kaupungin. Eli Kuopio, Varkaus, Joensuu ja sitten Outokumpukin on 70-90 kilometriin. Tässä tänne kuuluu akuihin. Pannaanpas virta. Virta tuosta päälle. On monesti kommenteissa tullut, jos ottaa tekkyä, että minkä takia et sitä hommaa ja minkä takia et sitä et ostana. Mutta kun tältäkin lähdet ottaa ruuvia hakemaan 100 kilometrin päässä, niin ei sitä oikein ole järkeä. Nythän se on, se pitää saada kokkeen. Ja se on oltava niin kuin omaa toiminen. Ei helvetti. Nyt kyllä epäilytte, että lähtekö käyn. Piesisi ensin tuonne jollain, että sinnepä se on. Niin. Pojat, mitenkä piässä on koppi. No, nyt ei kun kokkeile. Uskomatonta! Ei jumalauta, se lähti käynti. 3 kuukautta seiso hangessa ja lähti käynti. Ei voi olla mahdollista. Se on kyllä ihme vehe, se lähti käyntiin. Kokkeilen aio. Vanha, mutta luotettava. Old and reliable, mitenkin ne sanoo englanti. Hyvä Arho, helvetti! Monesti tuolla näkee ihan romuksi menevän, niin ihan joskus jopa kalliitakin hienoja hyviä laitteita. Laitetaan pyörimään, saha. Veljen killuna kävin tuossa, niin he olivat käyneet jostain niin hylättyjä polkupyöriä hakemassa niin toistakymmentä kappaletta. Ja ihmetellä täytyy, kun niitä kahtoo, että miksi ne on hylätty. Ihan siis osa on ihan suoraan toimivia, johon ehkä joutuu renkaan paikkaamaan, mutta pääsääntöisesti semmosia niin pienvikaisia, että no onko ne niin halpoja, että helpompi uusi homma. Miksi sitä aina pitäisi uutta ostaa, ja jos entinenkin toimii tai saa toimimaan helposti. Siinähän se sen murheenkryyni tuossa oli. Onhan lunta. Pysynyt pystyssä sen. Tuleva projekti sitten olisi tuon ladon katon alaiset on irralla. Niin se on nyt on vähän paniikkia sitten, että milloin se romaa. Se on ollut, että milloin sitä ruvetaan korjaamaan. Oli jo viime kesänä, viime syksynä, että ruvetaan korjaamaan. Oikeasti kohta romaa. Monta kertaa puotin lunta tänä talvena siitä. Mitenkä me saataisiin se pois, että ei henki lähde joltain, että terveys meni. Kokkeillaanko myös sitä, että mä roikkuisin sinne varovasti? Ei sinä lähde sitten kuin multa vaan henkikorvaa. Niin no se on kyllä, että Simon kanssa ollaan turvassa. Ja viisi tekemätön tällaista itkeä. Niin. Nuopuriapua aina tarvittaa aika useinkin tuossa. Ja nyt on pojat, on aika paljon kaverina on käynyt, niin kuin mullakin tässä. Ja Simokin on lumenpuotoksessa talvella ja muistan silloin, kun hajosi tuo pressuhallikin romahti, niin kun näin mennä Simo oli siinä ensimmäisenä, niin oli apuna. Ja katsotaan nyt näin hirveästi ennen kohta naapuriapua sua, kun teillä on niin vanhaa porukkoa alkaa olla. Mutta me nuoremmat nyt on auteltu sitten hallituksen mukaan. Järkevä idea tämä minun idea. Niinhän se kyyti nyt oli. Kyllä tätä en ole kokkeillut koskaan. Kohta roikkuu pian alaspäin. Niin kauroa kiinni.
Nosta vua ylös. Huue, jos tullaan jokin hätäkuvaa. Vessahätä tuli jo nyt. Varovasti nosta. Varovasti nosta. Siirrä tuohon räystään luon, niin minä rupean lapioimaan siitä. Aika mukava tunne. Tuntuu ihan kuin lentos. Tää on kyllä aika hiasta tällalla. Aika hirvakan näköistä. Eiköhän kokkela sitä sinun vekootit. Pitäisikö sitä kötöstä kokkel? Kokkel. Minä viime talvena keksin siihen tuohon, kun tuo kourakuormain on, niin siihen tuon semmoisen tökötös, semmoisen tavallaan kauhan lastan, jolla sai sitten sai maasta käsin raktorin kopista käsin niin puotella lumi. Se kyllä helpotti hirveästi. Siinä on kötö. Siitähän sitä pitää ruveta kassoamaan. On se vientynä on nuo täkkipultit, mutta se on aika tiukilla, mutta kyllä tässä idea olisi. Pitäisikö se tämä panna? Pitääkö sitä oikaista? Se on sahalla, minä katson oikaisin. Se on tällä just kun pitkät matkat ja palvelut kaukana, niin se on semmoista tällä nykymaaseudulla. Mä en yhtä vinnu. No ei se haittu mitään. Yritettävä mahdollisimman pitkälle niin remonttia tehdä itse ja aika paljon itseltä löytyy erilaisia niitä varaosia ja muita. Minnekähän minä? Onkohan ne 19? Mikä helvetti ne taas laahi? Ei ihan joka nippelin takia ei tarvitse lähteä kaupunkiin, eikä mitään järkeä olisi. Se on kai 19. No, muuten tässä. Mutta niitä sitten kierretellään niitä vanahoja romuja ja hitsailla ja laitellaan. Pannaanko me tämä nyt tuohon pielle? Joo. Sen pitää nyt niitä melkein panna tuo rikkasi. Ihanko itse keksit? No ihan itse keksit. Se ei kyllä ole. Sen on näköinenkin. Tullokohan tästä mitään? Hyvä tullo. Voi perkele, eikä minä enää. Mä hain tälle Nobelin palaa. Perkele. Tiukalle ottaa. Ja minun rakentajan sielu kärsii. Aika jämäkän tuntuu. Pannapas siitä. Tuohon jos pannaan, niin se tukkoo sinulle. Halaakin tuosta. Halennut jos. Perkele. Tullokohan tästä mitään? Ainakin semmoista tekohengitystä on tämmöinen. Niin. Niin koneemmin sitä vähän epäilin kyllä, että mitenköhän se toimii, mutta kyllä se idea on, että keksintöjä on tehdä pienempänäkin ja nyt näköjään vieläkin keksii jotakin uutta. Ja yleensä noita koneita pitäisi kyllä käyttää hyöksi, kun niitä on. Turha niitä hommata, jos ei niitä mitään tiedä. Täytyy perua vähän sanoja. Niin. Yksinkertaiset ideat on ne rokkaimpi. No niin. Mitäs vaikutti? Tämä aika paljon lähti lunka. Tässä on ideaa, tässä vaikka itse sanon. Kyllä. Kyllä sitä jotakin tuli, vaikka en olisi kyllä ikinä uskon. No elää sinä epäile minun näitä keksintöjä. Se vähän näytti sen. Ne on vähän semmoisia kötöksiä, mutta niissä on oma ideansa aina. Se on se sitiikka siinä eessä. Sehän se on. No eiköhän myös se saada pois sitten. Mitähän se lähti liikenteessä? 2004 kesällä niin käytiin vaunukansa pyörähtämässä pieni lenkki. Lähteeköhän käyntiin kelkka muuten? Muutama päivä oltiin reissun päällä. Voi, minun pelattaja nyt kyytillä. Irta päälle. Ryyppyä. Olipas se herkki. Lähteehän se nyt sitiikka. Johan tuo kesä on kohta. Jarrut jäässä. Kyllähän sinä aina joskus on jostain auringon alle lähtemistäkin puhunut. Te tarvitsi tätä talanveitellä kärvistellä. Vähi on meillä mennyt nyt tää homma. No hanget tuommoista. Hanget on liian paksut. Mie ainakin koin kyllä, että mie on lomalla, kun
on täällä kotoympäristössä ja touhumassa. Apua! Mitä kiinni? Yhteiselohan sujuu hyvästi, kun on kummallakin oma paikka, missä touhuta ja harrastaa ja temmeltää mielen mukaan ja tehdä niitä asioita, joista itse tykkää. Vituutusmusiikkia niin. Kohtalotovereille. Laitetaanpas tämä kamera nyt tähän. Joo. Olisiko se se Olen suomalainen vai? Niin. Tästä tullut tämmönen diskoversio. Jospa tietäisivät maailmalla, nyt mitä voikaan olla taivaan alla. On tällä kansa, jonka kyyneleistä aikaan saisi aika monta valtamerta. Tuossa, että aina pitäisi ulkomaille mennä tai lähteä, niin no ei mulla ole mitään sinnekin Kreikkaan, niin ei olisi. Edes talavellakaan ei ole semmoista tarvetta, että pitäisi lähteä aurinkolomaalle. Niin myötä sen tietää vain yksin savolainen. Lähtö jonnekin tuolla Kuopionkin reissun jälkeen, sitä on pitää jo uuvuksissa pitää jo nukahtaa sitten. Päiväunet ottaa sitten. Toipuu sitä reissusta. Niin kuin viime talvena kun tehtiin, niin tämä on kyllä aika terapeutti. Niin. Sen kotihommissa niin mukavasti aika mennyt. Sulla taisi silloin olla sitä burnoutia. No niin, se oli, sille oli aika pahastikin jo. Auttako niin, se yhtä? No kyllähän se tietysti saa ajatuksia vähän niin, purettua. Huuettua sen niin. Raivossa ulos. Niin. Eihän me muuten oikeasti niin kuin sille osata soitto. Ei. Tässä Simo otto rumpuihin. Tynnöri tai kolistelisti. Maalipönttä. Niin. Tämmöistä oli tällä kertaa. Joo. Nyt olisi meidän porukalla tarkoitus, niin laitetaan tämä minun popparin esikasvatusprojekti käyntiin. Kesseä kohti tässä nyt pikkuhiljaa mannaa. Päivät tuppaa pikkuhiljaa pitenemään, mutta visvua vielä aika paljon. Eli lunta niin sanotusti on helvetisti vielä. Niin tehdään 3 reikkeä. Sinne 1, 2, 3. Ja nyt sillä on sitten jyvät. Tehdäänpäs tuohon nyt vielä 1, 2, 3. Peitetään ne kevyesti muualla. Siinäpä ne on. Eipä siinä kun tätä kasvuihmettä odotellessa porukalla kevättä kohtaa.